Veikkaukselta tuli uusi veikkauskortti. Se uusia ominaisuuksia ovat näköjään saaneet tähän korttiin laitettu. Eli mitä tuossa sanotaan? Ohessa uusi veikkauskorttisi. Lähetämme uudistuneen kortin bla bla bla. Mitä tuossa me katsoin, että uusi turkoosi veikkauskortti sisältää lähiluenta sirun, jonka ansiosta voit käyttää sitä myyntipaikoissa ja pelattujen kuponkien lisäksi myös peliautomaateissa. Niin siinä seisoo. Ja tuli vaan tästä mieleen, että onko veikkauskortti, tuossa ei se siru ole edes näkyvä. Eli se on jossain tuolla kortin sisuksissa se siru. Se ei näy ulospäin mitenkään. Niin, seuraako veikkaus nyt sitten ihmisiä tuolla, kun ihmiset liikkuu kaupungilla tai muualla aina peliautomaatin lähellä, niin siellä peliautomaatti nappaa sitten, että aha, nyt meni Jonetsi tästä ohi. Kulkee täällä tähän aikaan päivästä, pistetäänpä kohdennettua mainontaa sinne menemään. Jukolisti, niin ja muutenkin nämä lähimaksukortit, niin niillähän pystyy seuraamaan periaatteessa ihan miten tahansa. Etuasiakkaana saat enemmän. Kyllä. Tähänkö tämä menee? Pitääkö tässä nyt foliohattu perkeleen laittaa, anteeksi, päähän? Vai pitääkö nuo kortit kaikki pyöräyttää folion sisään? Onko se sitten ainut mahdollisuus tässä, että emme tule niin valvotuksi? Mitäpäs tähän sanotte, kanssamatkustajat? Nämä on vaikeita asioita. Eiköhän näistäkin selvitä. Seuratko? Minua saa seurata. Puhelin kun on mukana, niin Googlehan seuraa koko ajan, että missä olet käynyt. Sen näkee sieltä kartasta, sitten voi itse tarkastaa, että missä sitä on tullut käytyä oikein. On näin hienoja vehkeitä. Ei olisi voinut minun nuoruudessa kuvitella tämmöistä tekniikkaa ja tämmöistä teknologiaa. Ja mihin tämä vielä menee? Ai. Lähimaksukortit ja lähiseuranta. Jaskat, niin nämä on. Täytyy sanoa, että ihan kivan näköinen korttihan tuo on, turkoosi nätti. Siinä on eri pelien hahmoja ja joo. No niin. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin, tämmöistä vaan ajattelin teillekin informoida, että teitäkin seurataan varmaan joka paikassa. Haittaako se teitä vai tuntuuko se vaan hyvältä? Mietitäänpä sitä yhdessä vaikka tuossa keskusteluosiossa. Täältä tähän. Niin sen verran vielä, että flunssa jatkuu edelleen, kyllä on niin tukkonen olo ja yöt on rauhoittomia. Ei niin kuin välillä herää siihen, että ei saa henkeä nenää eikä suun kautta. No, nukutaan sitten vaikka pätkissä. Kyllä tämä tästä ohi menee. Heissuli veissuli.